viimeisten satojen metrien aikana. Saattaa olla, että kolmen kilpailijan välinen loppuselvittely ratkeaa vasta ihan maaliviivalla. Numero 5 on Mari Järvenpää, Kokkolan Veikot, jonka arveltiin ehkä kykenevän hieman parempaan vauhtiin kuin mitä kilpailu on sitten kertonut hänen osaltaan. Oravamäki, Sandell, Kauppi. Oravamäki siis viime vuonna kolmas. Kauppi oli vuosi sitten kolmas toittaja. Sandellin edellinen mestaruus maastosta on vuodelta 2001, mutta nyt hän ottaa johtajan paikan ja pian mitataan sitten paitsi fyysinen kunto, myöskin henkinen puoli, kuka tässä kilpailussa kirkkaamman palkinnon ottaa. Ainakin nyt kaikki viittaa siihen, että Kauppi joutuu antamaan periksi ja näin on jälleen yksi karsittu pois mestaruuskamppailusta. Nyt se on kahden kamppailu, Anne-Mari Sandell vastaan Maija Kukkohovi. Tyttö nimeltään nykyisin tietysti Oravamäki. Ja Oravamäki ottaa jälleen komennon ja lähtee säntäämään rajuun kiriin. Ja näyttää siltä, että Sandell ei pysty siihen vastaamaan. Ainakaan vielä, katse taaksepäin kertoo siitä, että Oravamäki on karannut häneltä. Ja näin Sandell varmistaa itselleen kakkospaikan. Kiri on kuitenkin sen verran vahva, että hän väkisin on rynnimässä Oravamäen rinnalle. Ei kuitenkaan pääse ykköseksi. Maija Oravamäki, mestari Anne-Mari Sandell, paluu on loistava kakkostila kansallisella huipputasolla ja kolmannen tilan ottaa Minna Kauppi ja seuraavana tulee maaliin sitten numero 47 Mira Tuominen, sen jälkeen Tarja Vesaluoma ja kuudennen tilan ottaa Anette Myyskata. Näytti jo 100 metriä maalista siltä, että Oravamäki oli ratkaissut kilpailunsa. Kehitti kuitenkin rajun kirin, ei ihan yltänyt mestariksi asti, mutta vuoren varmasti on tyytyväinen hyvästä paluusta ainakin kansalliselle huipputasolle. Saa nähdä sitten, mihin se johtaa tulevaisuudessa. Maistuuko vielä ratajuoksu vai onko tähtäimessä edelleenkin pidemmät matkat, niin kuin jossakin vaiheessa oli ennen kuin tämä paha vammakierre sitten ainakin muutamaksi vuodeksi pysäytti kehityksen. Tässä loppuratkaisu. Maija Oravamäki on ollut Pyrkö Suomen mestari, Anne-Mari Sandell kakkonen ja bronssin otti siis Minna Kauppi Asikkalan raikassa. Kiitoksia. Eli Maija Oravamäki. Naisten tuiman mestaruuskamppailun lopputuloksissa ykköseksi sekunnin erolla Maija Oravamäki Oulun Pyrintö, kakkonen Anne-Mari Sandell Turun Veikot, bronssimitalisti tänään Minna Kauppi Asikkalan raikassa. Niin Maija Oravamäki, se oli tiukkaa taistelua Anne-Mari Sandellia vastaan. Kerro niistä ajatuksista, mitkä tuossa lopussa mielessäsi liikkuivat. No, se oli tosiaan tiukkaa taistelua, että no minä taisin siinä melkein 2 kilsaa vetää sitä porukkaa. Ja sitten Minna ja Anne-Mari rupesivat tekemään myös omia ratkaisuja, että siinä me vaiheltiin tota vetojuhdan paikkaa vuorotellen siinä 1,5 kierrosta ennen maalia. Ja sitten mä ajattelin, että jos mä tuohon viimeiseen alamäkeen pysyn Anne-Marin perässä, kun mä huomasin, että mä sain tyttöihin aina niin kuin alamäessä etua, että jaksoi tai paremmin pystyi rullaamaan, niin sitten mä pysyin siihen viimeiseen alamäkinyppylä Anne-Marin mukana ja sitten mä, että no nyt se menee. Ja mutta loppusuora taisi olla kyllä vähän semmoista sivulle kattomista, että rintarinnan tultiin Anne-Marin kanssa. Tosi tiukkaa. Osalle naisista ja Helsinkiin menevistä urheilijoista SM-maastot eivät sopineet ohjelmaan, mutta miten tämä palveli sinua ajatellen MM-maratonia? No kyllä, aina tämmöiset kovat kilpailut palvelee mun mielestä sitä, että siinä tulee sitä kovuutta ja sit kun ei ollut missään ulkomailla nyt tällä hetkellä mitään leiritystä, niin tää oli ihan hyvää väliä tää kisa tähän. Kiitos. Kiitos. Jos oli Juha Puttonen ylivoimainen omassa sarjassaan, niin tässä on tarjolla ehkä vielä ylivoimaisempi mestari, nimittäin Tuomas Jokinen sarjassa alle 20-vuotiaiden 6 kilometrin matkalla on hallinnut kilpailutapahtumia mielin määrin. Ja jo 2 kierroksen jälkeen hänen etumatkansa seuraaviin oli yli 20 sekuntia, taisi olla noin 24 sekuntia. Ja mehän muistamme, että tämä nuorukainen sekä viime vuonna että toissa vuonna myöskin on voittanut Suomen mestaruuden, mutta tietysti nuoremmassa ikäluokassa. Eli hän on kahdesti voittanut alle 18-vuotiaiden Suomen mestaruuden ja nyt on tulossa alle 20-vuotiaiden sarjassa myöskin täysosuma ja häkellyttävän ylivoimaisen esityksen jälkeen. Kakkospaikasta kamppailevat numero 4 Jarkko Järvenpää Tampereen Pyrintö ja numero 2 Joonas Harjamäki Seinäjoen urheilijat.
Eli nämä juoksijat olivat jo viime vuonna tässä ikäluokassa ja nimenomaan numeronsa viittaamilla sijoilla. Eli Harjamäki oli viime vuonna kakkonen ja Järvenpää oli neljäs. Pitkään myöskin kärkipaikkoja tavoitteli Obed Kipkurui, Shundeo IF. Hänen kilpailunumeronsa on 5, mutta hän taisi läkähtyä alkumatkalla pysyttyään liian pitkään Jokisen vauhdissa. Ja tällä hetkellä Kipkurui on edelleen todennäköisesti neljäntenä, mutta se nähdään sitten pian, kun tämä juoksu on päättymässä. Joka tapauksessa tämä nuorukainen Tuomas Jokinen, Liedon Parma, on hallinnut ikäluokkia nyt jo 3 vuotta maastojuoksuissa. Ja mikäli ratajuoksu alkaa sujua hieman samaan tahtiin, niin ties vaikka tässä olisi tien näyttäjä Suomen kestävyysjuoksulle tulevina vuosina. Se on tietysti aina helppo unelmoida suuri juoksijoista aina kun näitä lupaavia nuorukaisia löytyy, mutta ihan selvää on se, että kotimaassaan Jokinen ei löydä kunnon vastusta. Urakka on pian päätöksessään. Hän on juossut tasaisia kierrosaikoja. Ensimmäinen kierros 6.16, kahden kierroksen jälkeen 12.38. Ja nyt kun ei tarvinnut ihan revittää, niin tulee hitaan kierros, mutta mestaruus on sitäkin ylivoimaisempi. Eli Tuomas Jokinen, Liedon Parma, voittajana maalissa. Ja kakkoskamppailukin on sitten ratkennut, eli kilpailu kakkospaikasta. Sekin ratkesi hyvissä ajoin ennen maaliin tuloa. Ja näin Jarkko Järvenpää, Tampereen Pyrintö, on tällä matkalla hopeamitalisti SM-tasolla. Ja pronssi luovutetaan sitten palkintojen jaossa Joonas Harjamäelle, joka edustaa Seinäjoen urheilijoita. Tuomas Jokisen voittokulku maastokisoissa jatkuu 3. kautta, 2 kertaa alle 18-vuotiaiden sarjassa, tänä vuonna alle 20-pisten mestari, 20 sekunnin erolla Jarkko Järvenpäähän, pronssimitalisti Joonas Harjamäki. Jäljellä on vielä yksi kilpailu, miesten 4 kilometriä, eli 2 täyttä kierrosta tähän viimeiseen starttiin on lähdössä 71 kilpailijaa. Viime vuoden mestari Jussi Utriainen ei ole mukana, sen sijaan Francis Skirva, joka jo 12 kilometrin matkalla oli lähellä Suomen mestaruutta, se jäi sekunnin päähän, kilpailee nyt toistamiseen tänään Kim Bergdahl. Gamla Karleby Idrottsförening ehdoton mestarisuosikki siinä missä Kirva, Konstantin Kutilainen, Asikkalan Raikas, myöskin merkittävä tekijä tässä kilpailussa ainakin ennakkoasetelmien perusteella Mikael Talasjoki, Helsingin Kisaveikot. Siinä kai kärkeen kovimmat nimet, mutta tästä porukasta löytyy kyllä sen verran vauhdikasta menijää, että mikäli vauhti vaan sopii, niin ties vaikka muita nimiä sitten löytyy parhaimmilta paikoilta, kun kisa on käyty. Viime vuonna tosiaan Jussi Utriainen voitti molemmat matkat, mutta kuten tiedämme, niin tämä kausi on lähtenyt hieman huonosti liikkeelle ja Utriaisen ajatukset ovat jo tulevaisuudessa uusissa kisoissa. Ja myöskin viime vuoden kakkonen Jukka Keskisalo kärsi edelleenkin pienistä loukkaantumista. Toivottavasti nimenomaan pienistä loukkaantumista ja vähitellen hänelläkin tämä juoksu alkaisi jälleen sujua toivottuun tapaan. Mutta tässä on siis nyt tämä kilpailu lähtenyt liikkeelle ja johtopaikkaa vaihtelee, kunnes sitten yksi mies päättää räjäyttää koko pankin. Ja hän on Tero Kuori Koski Kuortaneen Kunto, joka säntää oikein kunnon kiriin heti alkuvaiheessa ja rikkoo näin tämän juoksijaryhmän aika pitkäksi jonoksi heti tämän lähtöalueen jälkeen ja saa hieman säpinää myöskin muihin. Lähinnä häntä seuraa Kim Bergdahl, joka siis viime vuonna oli 4. ja Konstantin Kutilainen oli viime vuonna 5. ja hän tulee siinä heti perään, mutta varmasti nämä sijoitukset muuttuvat aika tiuhaan tahtiin ja katsotaan kuinka pitkään tämä Kuorikosken alkukiihdytys sitten kestää. Tässä on nähty vaihtelevalla menestyksellä näitä vauhdin pitäjiä, heidän suoritustaan sitten kilpailun loppuun asti. Monessa sarjassa kärkeen lähtenyt juoksija on pitänyt paikkansa läpi koko kilpailun, mutta se ei välttämättä päde tietysti joka startissa. Joka tapauksessa
Kuorikoski kärkipaikalla, Bergdahl seuraa. Siinä näkyy myöskin pitkä mies joukon keskellä, joka on Simo Vannas, Helsingin kisaveikot numero 24, joka tänä vuonna siis lähtee tavoittelemaan tämän lyhyemmän matkan mestaruutta. Tämähän on monelle juoksijalle hieman hankala valinta. Kaikilla ei ole niin optimistista luonnetta kuin Francis Kirvalla, että juoksee molemmat matkat. Se ei kuitenkaan ole mikään harvinaisuus, koska useana vuonna on käynyt niin, että sama mies on voittanut sekä lyhyemmän että pidemmän matkan, mutta nykyisin kai voi lähteä siitä, että menestyminen edellyttää keskittymistä yhdelle matkalle. Ainakin useimmat valitsevat nimenomaan sen reitin, että yhteen kilpailuun satsataan koko energia. Vajaa kilometri on menty. Tässähän ei kovin suuria korkeuseroja ole. Tämä rata kiertää tätä urheilukenttää, joten näitä aivan hirmu nousuja ja laskuja ei ole. Juha Helsteen, Turun Veikot, ottanut kärkipaikan numero 77. Ja hänkin on viihtynyt yleensä kärkipaikoilla kilpailessaan SM-maastoissa, riippumatta siitä, onko matkana 4 kilometriä tai 12 kilometriä. Tänään hänkin on tähdännyt kaiken tarmonsa tähän lyhyemmälle matkalle. Ja näin tämä johtopaikkakin vaihtuu tarpeeksi usein. En tiedä vielä, viittaako se siihen, että nyt mennään ihan kunnon kilpailuvauhtia. Se nähdään sitten, kun ensimmäinen kierros on juostu. Nyt nimittäin kuitenkin toivotaan, että mennään reilusti alle 3 kilometrin kilometrivauhtia. Numero 77 siis Juha Helsteen kärkipaikalla, ainakin minun lähtölistin mukaan numero 77 kuuluu juuri Juha Helsteenille. Vannas tällä hetkellä toisena, Bergdahl kolmantena, eli Bergdahl on koko ajan kytänyt näitä kärkijuoksijoita. Ja nyt näyttää siltä, että nämä kolme miestä nimenomaan ovat hieman irti muusta porukasta. Ja se taas viittaisi siihen, että Helsteen, joka on aika iloinen vauhdinpitäjä, pitää hyvää vauhtia. Tosin hän ei kovin pitkään saa olla kärkipaikalla, nimittäin Simo Vannas. Helsingin kisaveikot numero 24 on nyt puolestaan kärkipaikalla. Helsteen toisena ja Bergdahl kolmantena, eikä siinä nyt kovin suurta eroa sitten seuraavaan juoksijaan ole. Ja Vannaskin katselee hieman sen oloisena taaksensa, että tässä pitäisi saada suurempi ero tähän muuhun ryhmään. Ja tällä hetkellä, kun katsotaan tilannetta, niin seuraavina tulevat numerot 5 ja 6, eli Konstantin Kutilainen ja Mikael Talasjoki. Ja myöskin Francis Kirva on edelleen hyvin lähellä näitä kärkipaikkoja, mutta ihan selvää hajontaa tässä ryhmässä on. Ja kun saadaan tämä ensimmäinen kierros täyteen pari minuutin päästä, niin todella ainakin minun toivomuslistallani on ensimmäisenä se, että saadaan kierros aikaa alle 6 minuutin, joka siis kertoisi siitä, että mennään alle 3 minuutin kilometrin vauhtia. Se on kai vähimmäisvaatimus, kun kilpaillaan kansallisella huipputasolla. Kirvan takana juoksee numero 53, joka on Miika Takala, Parkanon urheilijat. Sen jälkeen on kilpailija numero 63 ja hän on Antti Leskinen, hänen takanaan Petteri Kuorikoski numero 41. Kuotanen kunto, hän joka vauhditti tätä juoksua alkumatkalla, mutta hän on joutunut antamaan jo hieman periksi. Ja tässä tulee sitten tätä tasaista keskiryhmää ja tässäkin kilpailussa varmasti jo ensimmäisen kierroksen jälkeen saadaan ainakin ensimmäisestä viimeiseen kilpailijaan melko muhkeita aikaeroja. Edelleen Vannas kärkipaikalla, Helsteen toisena, Bergdahl kolmantena, sen jälkeen Mikael Talasjoki ja Konstantin Kutilainen. 5 ryhmä jonkun verran irti. Ja kierros täyttyy aivan muutaman hetken kuluttua. 6:ntena Francis Kirva ja hänellä ei sitten välitöntä kaveria ole edessä eikä takana. Lähinnä häntä tulee edelleenkin Miika Takala, Parkanon urheilija. Ja aika tiukalle menee, jos tämä minun toiveeni toteutuu, että ensimmäinen kierros menee alle 6 minuutin. Silloin pitää kyllä lentää tämä viimeinen suoran pätkä ennen seuraavan, eli viimeisen kierroksen alkua. Simo Vannas, Juha Helsteen, Kim Bergdahl, Mikael Talasjoki, Konstantin Kutilainen. Sen jälkeen on 10 metriä tyhjää tilaa. 6:ntena taivaltaa Francis Kirva ja hänestä on sitten eroa seuraavaan jo parikymmentä metriä ja se seuraava mies on edelleenkin
Miika Takala, mutta hän on kohta saamassa paljon kavereita, jotka ilmeisesti pyyhältävät jo hetken päästä hänen ohitseen jopa. Toinen kierros on lähtenyt liikkeelle ja näyttää siltä, että Kirva tällä hetkellä on kirimässä kiinni ainakin kärkiryhmässä viimeisenä taivaltavaa miestä, joka on Asikalan Raikasta edustava Konstantin Kutilainen. Tämä kaksikko otti yhteen jo Lahden piirimestaruuskilpailussa ja silloin Kirva oli Kutilasta parempi, mutta tällä hetkellä näiden kahden asetelma on toisin päin. Ja tässä tätä valatonta juoksijaporukkaa. Tässä on jo monta kymmentä juoksijaa mennyt ja siitä kun ensimmäinen juoksija ohitti paikan on kohta kulunut 50 sekuntia, joten kyllä tässä aika tiivis ryhmä on kasassa, mutta sitten kun mitataan tätä aikaeroa ihan viimeisiin, niin toden totta, kyllä siinä tulee reippaasti toista minuuttia aikaeroa jo 2 kilometrin pätkällä. Vannas on tällä hetkellä ilmeisesti sen verran hyvässä vireessä, että ei luovuta kärkipaikkaa. Helsteen hätyttelee kuitenkin, vaikka irvistys viittaa jo siihen, että vauhti on tarpeeksi kovaa. Talasio oli tällä hetkellä kolmantena, Bergdahl neljäntenä. Ja sitten Francis Kirva tällä yksinäisen miehen paikalla edelleenkin ei ehdi kärkiporukan vauhtiin, mutta takana ei löydy hätyyttäjiä. Asetelma hänen takanaan muuttumaton. Miika Takala ja Antti Leskinen kamppailevat seuraavasta sijasta. Mutta ihan selvästi tämä vauhdin pito on kuitenkin ollut sen verran hyvää, että karsinta on tapahtunut myöskin tässä kärkiporukassa. Joten 5 miestä jäljellä ja Vannas edelleen hiilostaa muita. Tällä hetkellä Talasjoki on ohittanut Helsteenin. Ja Bergdahl ilmeisesti tällä hetkellä se tässä kärkiryhmässä, joka kokee jonkinlaisia pieniä vaikeita hetkiä. HKV:n juoksilla tällä hetkellä kaksoisjohto. Helsteen kolmantena, Kutilainen neljäntenä, Bergdahl viides. Muilla ei enää ole asiaa mitalikamppailuun. Uskoisin, että näillä kaikilla juoksijoilla on sen verran energiareservejä vielä ja kaikki ovat sen verran kokeneita juoksijoita myöskin maastokilpailuissa, että tuskinpa heidän sijoituksiaan kovin helpolla enää tässä hätyytellä. Tosin pitää muistaa se, että Francis Kirva esitti meille jo pidemmällä matkalla aika huikean loppuvedon, koska hän silloin ihan tosissaan hätyytteli Tuomo Lehtisen mestaruutta, vaikka jäi sitten sekunnin päähän, joten jätetään hänelle kuitenkin vielä se pelivara, että saattaisi ehtiä vielä mukaan, mutta se vaatii ihmetekoja. Nyt nimittäin Bergdahl alkaa pudota ja sekin viittaa edelleen siihen, että Vannaksen vauhti on riittävän kovaa. Talasjoki, seurakaveri, on ainoa, joka seuraa. Myöskin Helsteen on antanut 3-4 metriä periksi ja hänen takanaan Kutilainen tietysti saman verran ja Bergdahl viidentenä. Eli harvennus tapahtuu tälläkin matkalla aika nopeaan tahtiin sitten, kun se on tullakseen. Ja ainakin juuri tällä hetkellä kaikki viittaa siihen, että seurakaverukset Mikael Talasjoki, Simo Vannas ratkaisevat Suomen mestaruuden. Tosin Konstantin Kutilainen piristyy sen verran, että ohittaa Helsteenin, mutta Kutilaisellakin on kuitenkin 6-7-8 metriä kiinni kirittävää kärkikaksikkoon. Mutta hänkin näyttää hyvävoimaiselta. Sen sijaan Helsteen ja Bergdahl hieman uupuvat tässä vauhdissa. Ja aina kun joku juoksija, niin kuin Kutilainen tässä pari sekuntia sitten, katselee taaksensa, niin sekin voi olla merkki siitä, että kaksi edellä olevaa ovat karkaamassa ja hän varmistaa, kuinka lähellä sitten lähimmät uhkaajat ovat. Mutta kyllä Kutilainen pysyy siinä kärkikaksikon vauhdissa. Helsteen ja Bergdahl näyttävät jäävän tässä kohdassa. Vannas on pitänyt vauhtia nyt lähes täyden kierroksen. Taitaa olla jopa yli kierroksen verran siitä, kun hän otti johtopaikan. Mikael Talasjoki rullaa kevyesti vieressä ja sitten täytyy kyllä muuttaa mielipidettä vielä kerran. Kyllä Konstantin Kutilainen näyttää tällä hetkellä niin virkeältä, että ties vaikka hän olisi tässä kirikamppailussa kaikkein vahvin. Hyvä koti nyt! Bergdahl ohittaa Helsteinin ja alkaa viritellä omaa kirivaihetta ja nyt se on pakko virittää, nimittäin vääjäämättä tämäkin kilpailu aikanaan päättyy. Se päättyy siinä vaiheessa, kun kaksi täyttä kierrosta on juostu. Francis Kirva edelleenkin seuraavana ja hänen takanaan edelleen muuttumaton järjestys. Miika Takala, Antti Leskinen, numero 7 on Matti Mustonen, mutta matka mitalikamppailuihin, se on aivan liian pitkä.